No niin. Terve ja heipä hei. Ostin tän. Nyt kautta mitä tän sisällä on. Joo. Tää on sitten helvetin kallis. Mutta kannatti. Mulla ei ikään ole switchiä tässä, mutta pelaa sen sijaan. Okei. Tällaista tää pitää sisällään. Peliohjaimet. Eli Joy-Con toisaalta nimeltään. Ja pääkeskus. Miten mä saan tän pois? Noin. Toi tonne. Se on sitten koko homma. Tässä sisällä on pakollisia ohjekirjoja, HDMI-kaapeli, virtalähde. Sitten täällä pitäisi olla se Joy-Conille oma ohjaaja, jos on isolla ruudulla pelata. Sitten Joy-Conille omat gripit. Tää tuo ne ohjelmat. Joo, nää tukikappaleet, nyt se lähti auki, loistavaa. Joo, tonne vaan. Ja itse asiassa tästä vaan. Noin. Noin. Sitten se main event. Jää pois paketista. Wow. Voi hienosti. Okay. Mä pistän sen muovikäyt pois. Mä laitan sen tuohon tulelle odottamaan. Ja katsotaan täällä sisään. Virtulehden. Mä aina sen vaan on tuolla lataamaan tän. Tai jonkun, en keksi vielä paikkaa, mietin myöhemmin. Ja sitten tuossa on se tehokka, mä katsoin sen jäätkin. Mä saan tän kielinippu siteestä tai jostain tällaista. Lataus voidaan pois. Aukis. Laitan sen tuonne puolelle. Ja sitten täällä on se kuplamuovessa. Laitetaan täältä muovet noin. Älkää kattoko. Jättekö sitäkään. No, otan se pois kuvasta. Otan toi pois. Kuplamuovit. Tää on täällä. Tiiän tämän jo. Telakka. Ja se oli siinä. Miten mä nyt? Laitetaan Lodium tänne. Ja tossa on ohjeet. Ei, mulla on tossa varalähde tossa. No, raasta vähän lähemmän, niin saa sen tuon lataamaan, missä se piuha olikaan. Tuossa. Noin. Sitten on vähän kierrosta piuha, mä laitan sen venaamon tuohon. Vielä syödä, ei mitään hätää. Ja sitten otan ton pääohjan tosta. Like so. Ja sitten tää pyytää mulla laittaa nää Joy-Conit. Keltainen menee oikealle. Ja sitten sininen menee vasemmalle. Nyt tää menee asennusohjelmaan.
Tuosta saa vääntää vaimalla. Mistä? Tuosta. Tuolta. Joten laitaas kieli. A-näppäin valitsee. Englanti. Euroopan alue. Tässä nettiä. Ja sitten mä laitan tähän sen salasanan. Noin. Yhdistää. Kokeile. Läpi. Yes. Tuota aikavyöhykkeen. Mä vaan Helsingin aikavyöhykkeellä täällä. Se on tässä näin. Ja sitten... Let me... Make a few seconds. Joten... Mennä... Sitten mä painan Connect TV A-näppäin. Joo, tuo on menty. Tähän on uusi. Super Mario. Punainen. Perussetti, mistä mä tykkään. Ei pistää tuo. Pysy siinä. Joo, on oikein. Tuosta päin on taas. Anna myöhemmin. Ei nyt. Ei nyt. Ja sitten tästä Switchissä on tää home-näppäin tosta tonne. Ja nyt ollaan tää setupi tehty. Musta. Ja tuo, ei tee tuossa näe. Mm-hmm.
No, pistää Switch päivittää. Joo. Katson, onko se tässä kiinni toi mun. Tää on tossa. Joten tää oli tällainen pikainen unboxaus kautta setup. Ja tää toimi. Mä laitan tähän myöhemmin peliä kokeilen sitä tossa mun hienolla pelituotolla. Laitan sen kohta.